Tervehdys, tervehdys, tervehdys taas täältä Videospacein toimituksesta. Mä oon Ville ja mä oon kattellut Cinemadrome-filmejä jo useamman vuoden, mutta tällä kertaa mä puhun oikein niin kuin tosi yksityiskohtaisesti tästä Cinemadrome 19 festivaalista, koska niin kuin siellä oli paljon asiallista meininkiä. Ja nythän me ollaan lauantai-päivän kolmannessa näytöksessä ja siellä oli mikäpä muukaan kuin ai, Stallonen klassikko elokuva Cobra, mikä mulla on tässä Blu-ray-levynä, skandinaavisena Blu-ray-levynä. Mä en tiedä, onko tästä toisenlaista julkaisua ainakaan Suomessa, mutta niin kuin, ei se mitään, koska niin kuin tämä filmi on niin, niin kasarifilmi, että oikein siinä alkaa heikompaa hirvittää. Elikkä tämä esitettiin Cinemadromessa siis kello 20 reikä lauantai-iltana se alkoi sitten. Ja tämähän on siinä mielessä hyvä filmi, että tämä on kohtalaisen lyhyt filmi. Eli tässä ilmoitetaan takakannassa 86 minuuttia, mutta kyllä siitäkin mun mielestä lopputekstit vie aika paljon. Eli siis se on hyvä tommonen about 80 minuutin filmi. Että sinähän on Sylvester Stallone, mulla muuten on tässä K18 VHS-versiokin kyllä. K18-version tietää tästä, että siellä on tämmönen hieno Cobra takakannessa. Oi. Tää on hienoa matskua kyllä tämä VHS. Mä pidän sitä tätä mieluummin esillä tässä kädessä tämä ohjatkoon tätä arvostelua sitten tämä VHS-kasetti. Niin, mä en tiedä mitään paskaa mä nyt selitän. Mä oon ehkä varmaan kello on sen verran paljon, kun mä nauhoitan tätä. Nyt tulee lennokasta läppä. No mutta joo, Sylvester Stallone näyttelee tässä Los Angelesin tai jonkun nimeltä mainitsemattoman kaupungin kovinta kyttää Marion Gobrettia, joka sitten kuuluu tähän tämmöiseen zombiskuadiin, mikä ilmeisesti aina soitetaan paikalle, kun siellä on semmoinen keissi, mitä tavalliset poliisit eivät pysty ratkaisemaan. Kaikkihan tämän leffan nähneet muistavat hienon klassisen alkukohtauksen, missä Sylvester Stallone kutsutaan paikalle, kun tämä Way of the New World Man on vallannut tämmöisen supermarketin. Ja Stallone tunkeutuu tietysti markettiin sisään ja hoitaa homman tietysti hänelle tuttuun tapaan, eli tappamalla epäillyn kyllä. Mutta se oli onneksi tämä epäilty oli sen verran kova rikollinen, että sitä olisi ollut kyllä täysin hyödytöntä pidättää. Todennäköisesti se olisi ampunut varmaan muitakin. Ja sehän uhkaa kyllä räjäyttää sen supermarketin. Mä en tiedä, oliko siellä oikeasti pommia, mutta niin kuin mä tuossa pienessä esipuheessa mainitsinkin, että yeah. Go ahead, I don't shop here. Odottaako joku muu tätä elokuvaa ehkä yhtä paljon kuin minä? Yeah! Stallonea on nähty täällä viimeksi, muistaakseni, 7 vuotta sitten, kun katsottiin kaikki Rambot putkeen. Ja tämä vitunmoinen virhe täytyy korjata nyt heti. Ja nyt katsotaan Cobra, ja ehkä Ville kertoo siitä, miten kova leffa tämä on. Well, movies are disease. I am the cure. Mä lautan, niin kun siis oikeesti. Silloin, kun mä ensimmäistä kertaa näin Cobra, niin kuva mua. En ole yhtään itserakas ihminen. Niin, humalassa. Enkä yhtään humalassa. Ei siis. Se tuli televisiosta ja mä tykkäsin tosi paljon siitä, että niinku toi oli Stallone, vaikkakin vähän typistetty versio, mutta niinku kuitenkin niinku että Stallone tietää mitä se tekee. Ja siinä ammutaan tosi paljon ja siis myös että go ahead, I don't shop here. Se on mun mielestä niinku se tärkeintä mitä pitää tästä elokuvasta ottaa mallia. Koska niin kun, jos sun lähilitli ryöstetään, niin se on ihan sama, jos se räjäytetään, koska you don't shop there. Oikeesti. Pistetään nyt. Laitetaan Cobra. No niin, pistetään. Paras alustus ikinä.
haluaisin Tomille sanoa, että jos mä itse pyydän, että saanko mä pitää puhetta, niin silloin kyllä kannattaa olla sillä, että no okei, ei ehkä mieluummin, koska että se on sen merkki, että mä oon ehkä nauttinut sieltä vähän sieltä naapurihuoneistossa vähän niin kuin jo virvoke juomaa, että niin kuin meikäläistä ei ehkä kannata siinä mielessä päästää tota niin tonne ehkä kameran eteen tai yleisön eteen puhumaan. Mutta joo, Cobra saa homma hoidettu ja sitten käy ilmikin, että tämä Way of the New World Man kuuluukin sitten vähän tämmöiseen laajempaan kulttiin, semmoiseen kulttiin, joka tota, no, niin, ilmeisesti niin, se on se niin kuin semmoinen uuden maailman lakikultti, että se oikeastaan ei ole ikinä kauhean selkeästi avattu, että miten tämä kultti on saanut kannatusta ja miksi on niin kuin oikeastaan kaikista yhteiskuntaluokista on niin kuin, tiedätkö, ihmisiä tämän kultin jäsenenä. Ne kerääntyy hämäräperäisiin tehdashalleihin hakkaamaan kirvestä yhteen ja ilmeisesti niin kuin säännöllisesti käyvät sitten niin kuin öisin kadulla murhaamassa ihmisiä. Ja tuntuu vähän siltä, että kukaan muu tässä kaupungissa ei ole niin kuin lainkaan kiinnostunut tästä. Ne on vaan kiinnostunut siitä, että käyttääkö Cobretti liikaa voimaa vai ei. Että se on niin kuin semmoinen prioriteetti on tässä vähän ehkä erikoinen, mutta sehän on kyllä, tämä on tietysti toiminta-elokuva klisee, että näinhän se aina pitää olla sitten, että niin kuin kyttä joutuu sitten yksin taistelemaan heitä vastaan. Ja sitten käy ilmi, että siis siellähän on se soluttautujakin myös mukana täällä. Ja ne pystyy soluttautumaan tosi huomaamattomasti esimerkiksi sairaalaan, niin kuin pistämällä vaan, sliippaamalla vaan hiukset takaisin ja kävelemään niin kuin sairaalaan sisään ja esiintymänä niin kuin sairaalan henkilökuntana. Mutta tämä juoni nyt ei ole tässä niin kuin tietenkään se mikään oleellisin pointti koko leffassa, vaan oleellisin pointti on Sylvester Stallonen habitus, 80-luvun rautainen musiikki, Sylvester Levain musiikki, mikä muuten on aina ärsyttänyt mua vähän siinä tässä filmissä se, että niin kuin minkä takia sitä niin kuin ehkä parasta biisiä tämän filmin soundtrackilta, eli Sylvester Levain Skyline, se ei ole käytetty tässä elokuvassa, vaikka sitä on käytetty siinä Cobra C64-pelissä. Se on mulle jäänyt ikuisiksi ajoiksi mysteeriksi. Kenties joku osaa sen kommenttikentässä selittää. Jos te ette tiedä, mistä mä puhun, niin YouTubesta helposti löytyy tämä biisi. Eli Cobra Original Soundtrack ja Skylines. Pistäkää se, se on mahtava biisi. Mutta tässä on muutenkin tosi, tosi hyviä biisejä kyllä tässä filmissä. Ja tää on ollut tosi iso, tää on 86 tullut, jos miettii, tää on ollut Sylvester Stallonen kyllä niin kuin ehdottomasti kulta-aikaa. Mieti, silloin on tullut, tuliks Rocky 4 vielä tänä samana vuonna, 86? Eli jos sanotaan, että Rocky 4, ei kun tuliks se 85? Okei, nyt mä heitän nyt, mä vetelen perseestä näitä vuosilukuja, mutta ajatellaan nyt, että niin kuin Rocky tuli 83, sitten Rambo 4, ei kun Rambo 5, Rambo 2 tuli 85, siitä mä oon melko varma. Ja sitten niin kuin Cobra tuli 86, niin, ja sitten vielä niin kuin Rambo 4 siinä sitten ehkä 86 kanssa samana vuonna, niin my god, vittu. Sylvester Stallone on ollut kyllä Arnold Schwarzeneggerin ohella kyllä niin kuin maailman kingi. Tänne täytyy sanoa, että ei Arnold Schwarzenegger ihan vielä silloin ollut, vaikka se oli Commando just tehnyt, niin ei se ei ehkä ollut vielä ihan sitä kaliberia, mitä se myöhemmin oli sitten. Että kyllä voisi sanoa, että Sylvester Stallone oli ainakin aktion maailman kyllä kruunamaton kingi tässä tänä vuonna, kun se tuli. No Cobra ei välttämättä ollut ihan niin suuri hitti kuin varmaan Stallone toivo. Ei tämä mikään floppi ikinä ollut, mutta niin kuin kuitenkin. Mä oon aina saanut semmoisen kuvan, että se ei ehkä ollut niin iso hitti. Mutta niin kuin ihan varmaan niin kuin tuotti kyllä niin kuin moninkertaisesti budjettiinsa takaisin ja näin poispäin. Ja onhan se varmasti kotivideoon mennyt tosi hyvin siihen aikaan. Ja niin kuin siinä ja ehdottomasti se on ja televisiossa pyörin vaikka kuinka monta kertaa ja ehdottomasti jättänyt kyllä meihin tämmöisiin 80-luvunsa nuoruudensa viettäneisiin henkilöihin kyllä ehdottomasti jälkeensä kyllä. Kyllä Cobra, kaikki ne asemainoksineen ja veitsimainoksineen. Tiesittekö sitä, että tämä veitsifirma on oikeasti antanut niin kuin rahoitusta tälle elokuvalle ja pistäkää niin kuin meidän veitset tähän esiin. Ja niin kuin mieti, vain 80-luvulla tämä oli mahdollista, eli siis niin kuin heidän tuotettaan käytetään niin kuin tappamaan niin kuin ihmisiä. Että niin kuin,
ne on ollut varmaan tosi ylpeitä tämä Veitsi-tehdas, että niin, oi, nyt me saadaan hyvää tuoteedustusta. Ja oliko se niin, jos en väärin muista, niin myös Jatimatikki on tässä, niin kuin, onko se tämä, mikä on tuolla Kopralla kädessä, niin sekin oli antanut jotain sponssia tähän, että niin katsokaa, kuinka hienosti voidaan sarjatulella ampua niin kuin mahdollisimman monta ihmistä kuoliaaksi. Kyllä, vain 80-luvulla ja vain Canon Groupin. Tämähän oli Canon Groupin tuottama, kyllä. Yes, sir. Produced by Menahem Golan ja Yoram Globus, eli nämä Canon Group-veljekset, kyllä. Eli toisen leffahan ne teki sitten Stallonen kanssa myös, eli Over the Top, mikä ei ole kyllä läheskään niin hyvä, mutta onhan se, sekin ihan hyvä. Mutta kyllä tämä varmaan oli Canon skaalalla, oli kyllä aikamoinen menestys, kyllä, tämä leffa. Lain vahva käsi. Tämä on klassikko, mun ei varmaan tästä enempää tarvitse puhua, kaikki sen tietää, mistä tämä filmi on tehty ja kuinka hyvä se on. No siis ei sen tarvitse muuta katsoa tämä ikoninen julistekansi tässä, niin kaikki sen kyllä tietää. Minä annan Kopralle. Cinemadromen näytös oli hyvä kyllä, mutta mun mielestä tämä viimeinen partiopoika oli kyllä mun suosikki, että niinku, siitä mä olin vilpittömästi niinku, tosi iloinen, mutta Cobra oli vähän semmoinen, ehkä se on mulle niinku, niin tuttu leffa kyllä, että ei se välttämättä antanut tämä elokuvateatterin näytös mitään kauheata semmoista säväriä kyllä enää, mutta niinku, onhan se hieno filmi. Mä en ole muuten ihan varma, tämä on K18-versio, tämä VHS, mitä mä pitelen tässä kädessä. Ja tää on ymmärtääkseni leikattu sitä lihakoukkukohtauksesta jonkun sekunnin. Ja mä en kyllä muista sitten, vaikka mä väitin, että mä oon nähnyt tämän tosi monta kertaa, mutta mä en muista siinä teatteriversiossa, että oliko se leikattu, vai onko se niinku toi elokuva-arkisto pistänyt sen kohdan takaisin siihen, että niinku, pistäkää kommentti, jos te tiedätte paremmin, eli onko suomalaiseen elokuvateatteriprinttiin palautettu tämä leikattu kohtaus. No sen on ainakin varma, että tässä Blu-ray- ja DVD-versiossa se on, että ne on, voi huoletta kyllä ottaa tämmöisen kotikatselun, jos jostain kumman syystä tämä oli vielä katsomatta. Eikä siellä niinku ketään sellaista ole, jolla se olisi vielä katsomatta, niin mun on vaikea kyllä uskoa siitä. Jees, semmonen oli Cobra. Hei, vielä yksi arvostelu Cinemadromesta tämän jälkeen ja sen jälkeen mä en enää spämmää teitä. Ja kiitän tosiaan, että jaksoitte kuunnella taas tämän Cobrankin. Ja jos te tykkäsitte tästäkin arvostelusta, niin muistakaahan painaa sitä tykkää-nappia ja tykätä sitä videosta. Mä en voi sitä enemmän painottaa, että se on niinku tärkeä homma tälläin niinku YouTube-aikakaudella, että näin ihmiset aina tekee. Mutta kiitoksia katselusta ja ensi kertaan, vielä yhteen kertaan palataan sitten näissä merkeissä.